on, you idiot! Get out of here! Niin, eli tervetuloa vaan teille mukaan. Ei käskenyt teitä idiootteja mene mihinkään. Meillä on näköjään alla sitten tänään tämmönen auto. Kanalahan sen on itse ottanut alle, joten ajellaan tällä. Aina on hyvä päivä pelata GTAta. Ainakin vielä toistaiseksi. Tässä on semmonen uhkakuva noussut esiin, että mä joudun tietokoneen kokonaan tyhjentää ja asentelee Windowsit uusit sun muut, joten nautitaan vielä kun voidaan. On meidän tietokone alkanut antaa sinistä ruutua sen verran usein, että ei tässä ole paljon vaihtoehtoja enää oikeastaan, kun alkaa asentelemaan kaikkea uudestaan, jos meinaa saada tämän vielä joskus toimimaan täydellisesti. Mutta tänään keskitytään vielä Kanalaan. Tämä on hyvän näköinen auto. Nämä valot on hienot täältä takaa. Ohoi, baaritappelu. No mennään kattoon baaritappelu. Niin. Mikäs baari tää on? Ei oo strippibaari kuitenkaan. No niin pojat, ja teiseriä perseeseen. Noin. Sinä pysyt siinä. Ja sinä? Oh niin. Summakin tänne. Hei! Mihin sä lähet? Noni. Äkkiä nyt ennen kuin se toinen karkaa. Raudat nyt sille. Raudat, pistä raudat, pistä raudat. Missä se toinen on? Noni, raudat sullekin. Pojat alko tappelemaan polvilles. Saadaan tois. Mitä toi tekee? Hajotit mun autoni. Häppee. No nyt täällä vasta kaos tuli. En olla fiksua tääkään. Saatiin painosta aikaa. Ja sinäkin polville. Mä soittelen teille kuule ihan oma kyyni. Ei tarvitse toistena pärstää kattella yhtään sen enempää. No niin, tämä on suljettu tämä kaista. Mitä sinä teit? No, lopetan perkele se keskelle tietä pysähtyminen. Noniin. Noniin, tee kun mä otan nyt tänkin ja mä kerkiä ottaan tota hommaa. Jos tää auto vielä kääntyy, toi bussi tai runnoitten aika hajalla. Joko sä pysähdyit? On pakka keskellä risteystä sitten, mutta tuut pihalle sieltä. Mä en pelleile sun kanssa enää. No niin, mummo pääsi karkuun. No niin, mummo. Ai, et sä ihan mummo ootka. Kuule, tästä tulee iso sakko sulle. 10 000 sakko. Jäi nyt joku pahoinpitely selvittämättä sun takia. Siitä saa 10 000 sako. Ja lähit karkuun ja törttöilit. Nyt suksit siitä sinne mihin aurinko ei paista. Saat ihan itse valita reijät. Sekin hoidettu. Mutta siinä oli joku bussipahoinpitely, mitä en kerennyt ottaa. Sen mä olisin kyllä halunnut käydä katsomassa. Pyöritän nyt täällä vähän, jos täältä löytyisi jotain kyseltävää. Ja sä teet. Puhelinta selaat. No sinä oot hiukan epä. Ei, sulla on outo auto. Sut mä pysäytän. Noin, kiitos. Kiitos, kiitos. Tarkistetaan sun paperit. Tätä noin alustavalot olla kyllä laittomia. Voitais kyllä ihan itse asiassa antaa siitäkin pikku sakko sulle. Tehän tää auto, onkohan tääkään ees sun? On. Annetaan varoitus sulle, pääs tällä kertaa helpolla.
melkein ajomyylit. Onpa täällä nyt poliiseja liikkeellä. Kaikkiko täällä samalla alueella partioi? Ei jaksanut kirjoittaa sakkoalusta valoista, mutta laittomathan ne taitaa olla joka puolella maailmaa. Katukilpailu. Laitonta street racingia lähetääs. Tää otetaan ehdottomasti. Ui. Ei tää pysy käsissä ollenkaan tää vehi. Korjataan sitä ennen kuin mennään mihinkään takaa jo hommiin. Ui, no niin, no se oli lyhyt ilo. Tuolahan niitä menee. Helvettiin sinä siitä. Tossahan ne kaksikko vetää. Mikä muka olla? Olitko se sinä? Bugatillas. Älä, kyllä mua latausta on tässä vehkeessä. Älä mene sinne. Sinä se olit, mä näin. Minä näin. Ne sä kuolit taseristä. Lähetään helvettiin täällä. Tarvitse tehdä mitään. Mitään paperitöitä. Miten se siitä muka kuoli? Eihän se voinut jäädä edes minkään auton alla. Mitä ihmettä just tapahtui? Miten se kuoli? Eriko, me näytän piiloon. Kyllä haluaisin kuulla, että miten tohon voi kuolla. Tai kyllä mä nyt sydärin ymmärrän, jos sähköä antaa. On verta vuotava haava taseristä. En tiedä. Outoa. Jaha, lisää kilpailua. Sama paikka, eikö toi äskenen mukaan ollut se kilpailija? Hei, no niin, aina paperi. Ima Rich Money. Mielenkiintoinen nimi kaverilla. En mä kyllä nähnyt, että te olisitte painellut kilpaa, joten on tää vähän vaikeeta sua rangaista se enempää, mutta menköön nyt tällä. Kortti oli voimassa ja muuta, niin minkäs mä voin. En mä nähnyt, että ne olis ajanut kovaa edes. Joten jatketaan me partiointiamme. Mitä? Tuho polttaja. Jaha. No tämähän pitää käydä ehdottomasti jumalauta, kun te ootte aina tiellä. No, mutta tosiaan, tuho polttaja. Käydään nyt kattoo, mitäs käsekopää täällä nyrjehuu tulitikkuja ja bensakannun kanssa. Ennen kaikkea missä se riehuu? Meni aika lähelle. Pikkusen. Nopeasti joutui reagoimaan tähän hommaan. Nyt siihen polvilles ja lähet mulle kyydillä täältä. Jeesus, melkein onnistu tappaa. No mitä? Mitä helvettiä sinä teet? Mitä täällä tapahtuu? Mä oon kun pistooli mukana. Headshot, bitch. No mitä te tuu? No siinä kuoli melkein mun epäilty. Sanoksää mulle? Täällä on taas semmonen meininki, ettei mitään hajoa, mitä täällä tapahtuu. Onks noi FBI-miehiä nämä? Mä haluan losauttaa sitä vähän turpaa. Mä haluan tapella senkaan. Tulee mun keikalleni. Ai, pysy poissa mun keikoilta. Vielä pääset omilla jaloilla. Ensi kerralla et oo yhtä onnekas. Road rage. Aha, käydään nyt kattoo tääkin.
Siellä on jollain vähän vihahallinta ongelmia ilmeisesti. Liikenteessä rat raivoo pukka. No mikä hätä sulla on? Eihän täällä oo ketään muut. Selvä. Joku ajoi sua kylkeen. Vaihdoit kaistaa. Tai hermostui siitä. Deal. No, sinertävä joku auto se oli. Mihin suuntaan? Selvä. No mäpä lähden nyt etti. Jossain Jumalan selän takana tää. Mahdollinen epäilty. No ei onneksi oo kuin iso alue. Taas ettiä ne. No onneksi se nyt ohjaa aika lailla tonne paikan päälle. Miten musta on tullut näin huono ajan? Mikähän suuntaan se menee tuolta? Onko ei nyt äidin peräreikä sano minä? Ah, se menee tonne. No sieltä se ei kyllä pääse karkuun. No sieltähän se tulee. Aivan. Ase esiin, missä ase, missä ase? Missä minun ase on? Noni, tule pihalle. Helppo huomata sun rattiraivos, kyllä. Noni, liihe. Niihän pötköttelee ja... No en ihan niin syvälle ois tarttenut mennä, vaikka hävettääkin. Ei tarvi painua maan alla. Jaha, ja kortittaa ajaminenkin vie siihen päälle. Luulis, että... Jos hölmöilee... Tietenkin sitä kortitta, sitä saa vaan lisää seuraamuksia. Otetaan tästä nyt nää perkeleen pillit pois. Jaksa kuunnella. Käydään heittää kaveri ihan selliin itte. Tässä päivän viimeisenä työnä. Tosiaan melkoinen urakka tulossa siitä Windowsin uudelleen asentamisesta, koska mä haluan tehdä sitten täydellisen uudelleen asentamisen. Eli kaikki tyhjäksi vaan. Kaikki irti, mikä irti lähtee. Täytyy vaan ottaa tallennukset talteen Maisamerkaarista ja kaikista muista peleistä, mikä nyt tuleekaan mieleen. Niin sen verran täytyy kuitenkin varoa, ettei menisi Maisamerkaarin tallennus. Se nyt ei onneksi pitäisi olla mitenkään mahoton homma ottaa sitä talteen. Osin siinä se mun pääsiäinen taitaa mennäkin, jos se uusi SSD vaan kerkee pääsiäiseksi, niin siinähän sitä onkin tekemistä, kun alkaa latailemaan tommoset parikymmentä peliäkin uudelleen ja sun muuta, mutta ei auta. Kun mä muuten mietin, niin tää Windows-asennus, mikä tällä SSD:llä on, on siis alun perin ollut Windows 7. Se on ollut tällä SSD:llä. Olisiko jopa yli 10 vuotta, 12 vuotta, luultavasti. Jaha, luultavasti joo. Joten ehkä on aikakin tehdä se homma sitten kokonaan uusiksi. Nyt on päivän viimeinen rikollinen toimitettu tännekin poliisiasemalle. Kiitos taas seurastanne. Muistakahan tykätä videosta. Ensi kerralla joko kanalaa. Tai GTA Story. Tai jättäkää ihmeessä kommentti, jos teitä kiinnostaisi nähdä GTA Storyakin jopa. Sehän olisi ihan jännä pelata pitkästä aikaa. Mutta toivottavasti teillä on ollut rauhallinen pitkä perjantai ja hyvää viikonloppua teistä jokaiselle. Tää oli J-Pelaa. Se on moro.